Tervetuloa mukaan Massika 61 pelivideoiden pariin. Ja te tulette näkemään jo otsikossa sitten, että aloitamme uuden Minecraft-sarjan. Tämän julkaisupäivä on 1. tammikuuta 2022. Eli alkaa uusi sarja sitten, sitten tähän Massikka-sarjan rinnalle. Tämmöinen Minecraft-seikkailusarja, tämmöinen nimistä minulla ei aikaisemmin ole ollut. Joten sen niminen sarja alkaa nyt tänään. Ja kun Minecraftin tämä versio 1.18 on niin paljon muuttunut, niin voi olla, että sitä on vaikea sitten mitä valmistellaan. Niin, sitten se on aika paljon niin kuin muuttunut. Valmistellaan. No valmistelen nyt. Nyt se valmistelee sen. Mun pitää laittaa tämä video ensiksi niin kuin alkaa lataamaan, koska se, tänne ei pääse enää sitten myöhemmin. Sitten ruvetaan käynnistää tämän jutun. Täältä. Aikaisemmin pelasin silloin aikoinaan Realmsiakin, mutta. Realmsin sarjat on kaikki on poistettu, niihin enää pääsee ja nyt se hävisi. Tämä koko taulu ottaa valtaan tämä peli, niin tänne ei pääse enää sitten nauhoitusta päälle laittamaan. No niin, nyt ollaan tämmöisessä kokonäyttötilassa 1.18 versiossa yksin peliä alkaa uusi sarja. Tässä mullahan on tuo massikkasarja tuolla. Aha, me pitää kirjoittaa se isolla kirjaimella. Me laitamme nimeksi seikkailu. Seikkailusarja 17.12. eli 10 päivää sitten on pelannut edellisen kerran massikkasarjan video. Näitä tulee sitten jatkossa tammikuusta alkaen, niin yksi video massikkasarjassa kuukaudessa ja yksi sitten tästä seikkailusarjan kuukaudessa video näistä Minecrafteista. Eli sillä tavalla teemme niin kuin kaksi Minecraftia kuukaudessa, mutta niin kuin molemmasta, kun tämä 1.18, mä halutin jo kauan sitten tuon massikkasarjan tuon niin sen takia niin aloitetaan nyt tämä massikkasarja jatkuu edelleen sellaisena kuin se on. Ensimmäisenä tässä uudessa luodaan uusi maailma. Uusi maailma. Maailman nimeksi tulee seikkailu. Se kirjoitetaan isolla. Seikkailu. Oli pitkän aikaa mietin, että mikä ihme se voisi olla sen nimi. Sitten keksin iso seikkailuhan tämä Minecraft on silviytyminen normaali. Ja missä ne, mä haluan sitten bonus. Maailman lisäasennut asetukset. Bonusarkku päälle. Joo. Kylät on päällä, tyrmät on päällä. Oletustyyppi. Valmis. Jaha, sitten alkaa uusi maailma. Ensimmäisen pitää löytää lampaita jostain. En tiedä, täällä on kauheita rotkolia ja muuta. Nyt se alkaa sitten uusi maailma. 1.18 aloituksessa. Sitten tänä vuonna, siis ensi vuonna ei ala enää uutta maailmaa, vaikka tulee se 1.19. Seuraava kerran voin aloittaa maailman sitten taas vuoden 2023 tammikuun 1. päivänä. Tarkoitus ei ole tehdä uusia maailmaa kuin yksi vuodessa. Eikä semmoista, että niitä on 20 erilaista. Niin, jännityksessä seuraamme mitä tapahtuu, mihin joudumme. Pudottiin tämmöiseen paikkaan. Ei näytä järviä olevan lähistöllä. Mer tai lähistöllä. Tän aamu nyt.
otetaan nämä tästä. Saadaan kirveshakku. Nämä. Vähän on leipää, puuta. Puuta. Sen saadaan varmaan hakattua. Harkilla. Mua haluan mukaan. Tuo on meri. Tuolla on merta tuolla. Vesistä tuolla. Oo. Pitäisköhän mun... Tuolla on vettä. Ja täytyy kaikki ensimmäiseksi mä teen kyllä nyt ihan ensimmäiseksi. Itselleni tuon noin. Mä nyt varmaan, no vene olisikin tehnyt mielekin tehdä, mutta näistä ei taida saada venettä, jos mulla on lautaa. Nuokin eri puuta. Musta. Onks tuokin on joku? Näin sama on. No mä voisin heittää tuon, mikäs tuon. Tehdään tämmönen musta. Tumma veneikki tänne. Ja. Aha. Tuo pannaan tuon. Mennään, lähetään katsotaan hetkinen. Mulla olisi ollut... Vitsi, mun pitää tehdä muuten yksi juttu. Minkä välisiä mä laitan tästä? Eiku. Tehdään tommonen. Tehdään itselle puumiakka. Täälläkin on possua, pitäisikö näitä? Valitaan possut, joudut tappamaan muutaman possun. Tarvii saada lihaa. Rakka. Aika mitään. Yhden lihan. Tarvii lihaa saada. Lihaa pitää saada. Onks tää possu? Nyt sen enempää tarvi. On lehmiä. Mä tarvitsen lampaa löytää. Ihan seuraavaksi on pakko saada lammas. Mä katsoo, että näkyy pitää, että missään lampaita. Mennään tänne korkealle. On lampaita. Nyt meidän täytyy kyllä ihan ensimmäiset tallentaa tää peli, koska tosta, jos me ei tallenneta, joudutaan alkaa kaikki alusta. En tosiaan halua alkaa tätä peliä enää alusta. Tuolla olisi lampaat. Mennään hakemaan lampaat. Ihan ehdotan seuraava. Yksi lammas on tuolla, yksi valkoinen. Tää on lampaita. Mm.
lisää. Valitaan lampaat. Huhhuh. Nyt on elämä pelastettu. Huhhuh. Nyt ei voi enää kuolla. Ei voi kuulkaa enää kuolla. Täytyy tehdä muuten... On. Toinen kierros. Joo, kyllä mä nyt tapan vielä lisää lampaa, vaikka mulla on enää yötä, ei voi tullakaan mun elämääni. Mä saa pelkää, mikä rotkoo. Se on... Ai, sinä onnistuit. Jääkötään lampaat, mulla on 5, 1 vielä. Joki on tossa, mut... Tuolla on... Onko toi sininen meri? Tää on kaukana. Yötähän ei voi enää tulla mun elämääni, koska... Vaalean sinne näyttää mereä. Tuolla olisi muuten noita, mitä nää on? Niitä keltaisia. Tuollakin on muuten keltainen esiintyä, mutta ehkä me nyt otan näitä. Kuinka pitkälle me mennään? Mennään tuonne merenrantaan. Lähdetään hakemaan merenrannasta jotain kylää. Noita nyt olisi kiva ottaa, mutta... Pitää päästä sinne. Pitäisikö mulla tappaa nuo lehmät kans tossa mennessäni? Katso, ettei me puteta mikään rotkoa. Mä älkää menkö sinne. Mä otan mitään rotkoa. Olis hyvä paikka olla lehmille muuten, mutta... Nahkaa saatiin 2. Monta nahkaa 3. Ja aurinko on tuolla. Yksi vielä. Tarvin tota... Joo, tarvin. Ei sitä. Kuutonen. Tarvitaan kengät. Kengät on kaikki tärkein asia. Kengät on kaikki tärkein asia. Saada jalkaa kengät. Aurinko laskee. Tää 3, 6, 7 vaikka siihen. 7 siihen. Aurinko on noin kaukana. Täytyy ottaa päivä täällä.
tässä, kun mä otan sen nukun tässä. Ehkä me nukutaan tässä ensimmäinen yömme. Voi nukkua vielä. Aurinko laskee. Mä vitsin tuonne rantaa mennä ennen kuin mä saan nukuttua sitten tuolla. Sulaa. Hyvä, kauniita unia. Oi, meillä tuli jo paikka yksikön. Tää on nämä. Lakataan tuo. No niin, me laitetaan tuo tos pois. Pulotuta mihinkään. Ja tuolla ei oo. Mennään tonne rantaan, yritetään löytää itsemme kylä. Se on seuraava tehtävä. Kylä on meidän kaikki. Me ollaan semmosia kyläihmisiä, me halutaan tätä kylä. Ois lehmiä. Toivottavasti ne rotkoo. Me iso meri, ai siistiä saada oikein merirantaa pääsis. Kylä jostain mereen. Antaa olla. Vittu mitä rotko. Tää saa pelkää koko mihinkä kävelee edes. No kauheet vuo, jos se juna. Pepe. Mitä pääset tonne? No niin, kanat olette siinä kanoja vittu. Minä pääsin tuon rantaan, ettei siinä... Tässä olisi puuta, minä pitäisi hakkaa vähän puutoja. Pääsiäkin tuon rantaan. Tarvi lampaa, et tosiaan tiedä onko mun seuraavassa paikassa edes lampaa. No se on poikanen, saat sitä. Sä oot onnekkaita. Jyrkän näköinen ranta. On kyllä jyrkkä ranta täällä. Mä siitä, mitä mä siitä saan. Saat mä rintapanssarin tehtyä saan. Joo. Kakko. Ei. K-
kakkonen on. Lammas. Tietysti lampaat on hyviä olla, mutta... Tuossa olisi tommonen... Esimerkiksi tästä tonne kantaa. Ei mikä tästä, niin mikä siinä on, mutta... Moikka, mitäs te? Kilpikonnia. Ja no kyllä, alo, kilpikonnia koskee. Niin saa olla mitään. Tässä pääsee tuohon vesistöön. Sitten meidän pitää lähteä tekemään kylää. Mennään tuossa rantaa pitkin katsomaan, löytäisikö kylää. Ja nukutaan sitten. Onneksi meillä on... Tässä voi ottaa tässä kohdin. Mä varmaan tässä kohdin otan tuota tallennan tämän varmuuden vuoksi tämän pelin, koska mulla on nyt sänky. Sänky on tärkeä asia tässä. 13.6. Sänky on tärkeä asia. Näin. Tämä siis julkaisen tammikuun ensimmäisenä päivänä seikkailu 1. Video numero 2961. Nyt me ollaan täällä. Mä toiko 4, musta yhdeksikkö tuo on tuo. Yhdeksikkö se on tuo. Lähetäänpä. Mennään tänne päin. Mä löytää, vois noistakin ojis olla, mutta noista lähetäänkö me tänne päin vaan lähetään ihan sama päin. Mä löytää joku rantakylä, että saatais yläittelemään. Katsoo mitä täältä rannoista löytää. Näin iso meri. Nää merethän voi olla nykyään vielä isompia, mitä ennen oli. Pitäisikin joku kylä jostain. Ihan siisti. Rannasta. Rantaa olevan. Nyt tänne päin on vaikka. Tää vaan seuraa aurinkoa. Päivä. On mehiläisiä. Rannas. Tuolla on kylä, vitsi ei uskois! Näin nopeasti löysin kylälle! Uskomatoin! Periaatteessa on aina ollut, että ensimmäinen kylä, mikä tulee vastaan, niin se on meitin kylä, mutta... Tämä on sitten kai sitten meitin kylä, kun ei olla kaukana muuten. Nyt tuli jo kylä vastaan. Hän joutuu varsinkin jonkun airan sitten tähän veteekin. On kai tää. Mitenköhän tämän kylän sitten rakentaa? Onneksi me voidaan nukkua. Tämmönen kylä täällä on. Tää matkalainen tuli tänne nyt. Onpa jännä kylä. Tääkö? Siellä on joku jättiläinenkin. Perille. Näin nopeesti. Hakkaamme tämän tästä. Päivä vaan, taloo. Minkäs mä laitan tänne? Tämä on vaikka vitosen. Terve. Moi, tulin tänne. Ketäs täällä asuu? Terve. Tuli kattomaan. Jai. Kyllä jatkuu tänne. Tutkitaan näitten kylät, näisten omaisuus ensiksi. Katsotaan, mitä näillä on. Aha, otan tuossa toiset. Olis mulla muuten tuota kypärää, ei. Ne voi pitää vielä ne siellä. Mä en tota oikeesti halua ottaa niitä vielä. Tomma vois ottaa. Täällä ei oo mitään. Me jäädään tänne. Onks toi joku? Tän puolustamisen rakentaminen onkin sitten se seuraavaksi. Sänkyistä mä en tarvi sänkyä, mulla on sänkyä. Mä tarvitsen oranssit sänkyt setit. Moi kyläläiset, tästä kattoo mitä se tulee.
Mikäs nukkuu joku yö, käykö mun sänkyy tuoko? Ne ei varmaan näin pitkälle tule. Se ove auki. Hyvä yötä. Estetään nyt pääsi tähän. Estetään tähän välikköön. Mä vähän laskin, että näin se tapahtuu. No niin, nyt ei oo mitään. Mä toi vaikka tuonne. Päivä koitti taas. Nyt se olisi jotain kylän tutkimista. Meidän täytyy just aitaa tää kylä tästä alle puolelle. Niin, teillähän on kiveäkin tää. Mehän voisinkin heti ensi töikseni tästä louhia vähän teidän kiviä. Mitä tää on? Onpa pimeä paikka. Mitäs tuonne pääsee ylös? Ei oo mikään helppo homma tuonne päästä ylös. Tää on kylä jatkuu tuonne, muuten tää varmaan louhia pois koko tää alue tästä. Koko mäki tästä pois, toi alas. Koko tää toi. Ensin pitäis päästä itse tonne jollain. Pääseekö tosta? Tästähän pääsee. Jaha. Vai semmonen tapaus. Tässä olisi tämmönen mäki. Okei. Toi mäki on tos vähän hankala tuo, kun sinne pääsee kaikki valo sitten. Pitäis päästä saada valo tonne alas. Jos tuolta alkaa itse purkaa ylhäältä päin, niin siinä on se vaara, että sieltä putoo alas. Kyläläisten kylä on noin pieni. Sieltä voi putoo alas. Osa kylästä on tuolla.
Jaa. Tonne täytyisi rakentaa joku muuri tonne reunaan. Tonne ei oo hyvä putoa. Tästä hakkalla tän. Miten te tänne joutuu? Onko tuossa turvallista asiaa? No ei se nyt täytyy. Saa pelkää, ettei tää tipu alakertaa. Otan tuon. Mulla ei ole kyllä montaa niitä. Mulla on valoa muuten täällä jo. On se aika monta kerroksinen, kyllä. Tässä varmaan saada sitä rautaa kyllä. Mistä tästä pääsi alas? Tästä pääsi alas. Oliks mulla niitä multaa? Tän tästä on vaan vaikee muuten kulkee, jos tosta on toi. Tää nyt ensimmäiseksi hakkaa tästä tää kalle kiveä pois, koska mä tarvin tota ihan oikeesti niin. Tähän on paremmat nää haarat. Tänne me kai jäädään sitten. Tää on sitten meidän kylälläkin niin kauan, että meillä on kyläläistä. Noi vähän estää noin valotkin tuolta jokkien tulemiset. Jaha, täällä on jossain. Missä se jättiläinen on? No on täällä yksi. Tyyppi täällä. Täällä päin. Tulin tänne ja täällä on yksi semmonen. Mikäs se on hävinnyt? Ei näy missään. Ei näy. No joo, mitä niinkin. Se on jotenkin hyvä. Pitäisikö nämä? Näitä vähän hankala kulkee. Se on hyvä kulkee. On vähän hankala monttu tuo. Hyvän näköinen on. Tonne ei ole hyvä putoa. Varmaan tehdä tänne vielä yksi. Tää näyttäis, ettei täältä täällä ei oo tuota mitään luolaa alla. Joo.
pihalla on muuta kuin tää luola. Tän kun kaivaa alas, tästä saa lisää pihaa. Ja tähän täytyy laittaa varmaan kiveys päälle. Moi. Nyt ei parane kaivilla alaspäin, kun sen jälkeen on... Sen tietysti voinut laittaa kiveskiin noin. Tuohon Missäs mä nukun näin? Kyllä painaa päälle. Joku pitää mennä nukkumaan, joka ei muut kyllä lähtu. Näin tänne. Sen kyllä. Liian monta ovee. Onks tää sen? Taas tänne. Taas tänne oman. Pistän näin kyllä, ettei kukaan vie mun sänkyä. Yöväytä, toinen yö. Pitää nukkua näin kaukana. No niin, mukava oli. Kiitos yöstä. Turva tänne asti kyläläistä eikä tule. Niitten asunnot saattaa vaan ne tykkää viihtyä tuolla. No pikku tyyppi siellä. Mitäs sinä, mihinkä matka? Mihinkä tulla matka? Niin, täytyy varmaan tuo alue tosta toi mäki tuhoo. Jättiläinen. Tää jättää myös tänne päin, sen tää kylä. Moikka! Mitä kuuluu? Onks toi noin joku paljon kulunut vai mikä, miksi sun vaatteet? Onks toi joku? Joo, tässä asiassa. Laitetaan tota tosta. Teillähän nämä ovat. Syödä sen, jos sä saisit paremmat vähän täällä? No ei oo mitään kyllä täälläkään. Täälläkään kyllä mitään. Leivän ottaa. Viennän siemeniä. Tarvitteeks te nää siemenet?
Tää se oli se. Laitoin sen. Mitäs mun piti tehdä tästä? Noin pitkin vaan. Joo, tämmönen. Mitenköhän se tehdään? Joo, näin se tehdään. Ei tehdä näinkään, miksi, miten sitten tehdään? Ei onnistunut. Tai näistä tehdään. Seitsemän. No ei ollu sitten tarpeeks. Mitäs nyt? Ja tommo yks. Missä ne kyläläistä ruoka? Mä oon täällä. Mikäs mä laitan tää? Vaikka se tuota tuohon. Ja joku teidis nyt ottaa tän hommaksensa. Hyvyy näitä. No joo. Pieni tauko tähän kohtaan. Tuun ihan kohta takaisin. Pieni tauko.
eiköhän voida jatkaa tässä väliajalta tehdä tämmöstä peliä. Mennään takaisin peliin, nyt kun se... Sus tuli maanviljelijä. Ah. Niin, kato, pitää tehdä tommonen kompostori, että saa maanviljelijät tänne. Ah. Täällä ei ole omaa maanviljelijä ollenkaan. No niin, se alkoi istuttelemaan. Ah. Siinä. Niin, saa istutella siinä. Saakohan tähän vielä lisää? Ota miten tohonkin? Nää tyypit sä itse osaat tehdä. Onko kivaa? Onko mukava ne? Tuohon yksi siemen. No niin, nyt sulla on puuhastele. Siinä voit puuhastaa, onko kiva puuhastele. Susta tuli maanviljelijä. Sä sitten kun tuotat ruokaa, niin sit saat katos niille ruokaa kyläläisille. Se on tärkeä asia, että kyläläisillä on ruokaa. Pitäisikö mun... Ja terve, mitä sulle kuuluu? Menen. Valmiina jo tämmönen. Mun tarvitset laittaa omaani tänne. Omanikin voi laittaa tänne kyllä. Noi kananmunat voi laittaa tänne. Ja nää raat lihat tänne. Mä en tiedä laitanko kaikkia raakoja lihoja tänne. Osan voi laittaa. Nuo voi laittaa kasaa tonne. Jos tommoset. Läppejä en tarvi. Ihan kaikkien haluaisi tän laittaa. Joo. Aurinko minä laskee taas. Meneepä aurinko nopeesti taas. Pakko mennä takasi. Meni niin paljon aikaa tos. Aikasi. Ei tää oo sänkyjä, niin ei tuu näin pitkälle. Ja miksei tää oo sänkyjä? Voisin oikeestaan... Teettää näin, mä saan vähän enemmän tähän tilaa. Niin, katsotaan kaurinko laskee tuonne. Voi liian nyt nukkua. Mä voin sänkyä jättää, voi mä jättää sen sänkyn tänne, jos mä laitan tohon eteen ton. Ne kyläläiset pääset tänne. Voin tehdä tohon tommosen, että jos mä kuolen, mä synnyn täällä. Paikana. Tätä on paras laittaa vaan siihen päälle sitten eteen toi. Jos mä haluaisin vielä varmistaa tän vielä paremmin tänne, ettei kyläläiset pääse tänne, mä voisin tehdä tohon portin. Ne kyläläiset ei voi osaa aukaista porttia.
Voisin tähän tehdä tota. Portin ja sitten pari aidan pätkää. Joo. Näin. No, niitä on noin paljon. Laittaa tuohon ton portin. Nyt sinne ei pääse kyläläiset sisään. Nyt se on niinku turvattu se mun paikka. Mä pääsen aina tänne, mutta kyläläiset ei saa aukaista porttia. Niin, nyt mulla on turvas. Sänky saa. No mä voin tietysti, että oikeastaan jos mä olin fiksu, niin mä tekisin myös toisen sänkyn, koska... Koska tottahan se on, että jos mulla on vain yksi sänky, niin... Jos oikein tiukka tulee, että ei tää näin päivä, niin tää pitää näin päivä. Olisi hyvä olla kyllä varasänky. En tiedä, että mä laitan nuo turvaa tonne. Sinne ei kyllä läis pääse. Vaikka ne kävelis tänne viereen, ei pääse. Tää on mun nyt tää. Tulit sä tänne kattomaan? Mikäs meinaa? Moi vaan. Mikä sä oot menos? Ei onnistu pääsemään. Onks tää sun kotis? Tää on toinen koti. Tänne. Tää on tämmönen. Tänne. Ei se sun kotis oo. Mitä se siellä puuhistelee? Mitä se siellä puuhistelee nurkan takaa? Mitä? Et sen pääse sinne, kun se on... Onks tää jotain salasta? Niin jos ottaa nyt tonne päästä, tohon veteen käsiksi. Mikähän siinä on syynä? No mä olen vaan väliaikaisesti siellä, mä matkustan myöhemmin pois. Mut tänne kuule, täällä on mulle. No, ei voi mitään. Sä nyt pääse sinne. Voit se joku muukin näistä vallata. Mökeissä. Se halus mennä varmaan, olisi halunnut mennä sinne. Katsotaan mitä täällä. Valtaanko joku toiselle? Mikä täällä on? Mitä noi tuolla on? No vedessä tuolla. En tiedä. Tossa on sänky. Tuollakin on sänky. Mä en oikein haluaisi näin sänkypaikkoja mennä. Mä näytin kyläläisten sänkyä. Tuollahan ei ollut sänkyä missä. Mikä se täällä on? No ei siis. Aha. Tässä on itse vanha paikka. Joo. Me kerään näitä viljoja tää pois olenko. Tässä olisi... Mä sain tää 2 viljaa ja 4 siementä. Aha, meidän pitäis varmaan alkaa tätä. Mitä paljon se oli? Pääsin tuolta sinne. Pitäis purkaa ylhääpäin ja varmaan tuota pois. Alkaa ton purkaminen.
Tota, onks mun mielestä parempi lapio on, mä voisin tehdä sille tätä hommaa. Aa. 4. Kyllä. Aa. Tähän täytyisi tehdä aita tonne vanhaan reunaan. Mistä en tiedä, että... Pitäisikö mun ottaa se? Tässä on joku puu. Pitäisikö joku puukin kaataa? Tässä kirveet. Miksi tää on niin pimeä? Se on sade tuossa. Vähentytet näkemii. Mukava tavata. Mä en tykkä sateelta olla. Nyt tulee kaikki örkkiä siellä. Siellä ehkä voi vaikka pärjääkin niitten kanssa. Mä en pääse. Mikä tää? Mä en hyviä kautta tällä. Se jotain sun salatuuksia siellä. Ah. Sit se sen päästä sinne. Tänne. Ja sun toi on sit toi veteen päästä. Ois se siellä puolella ja mä täällä puolella. Tämmönen työjako. Se saa tuolla siellä. Tätäkö sä haluat sitä vettä vai? Niin, voi vaan. Ei se halunnutkaan aineen. Lähti. Mitäs nyt? Tää puoleen. Kulmaa ton. Tohon. Ei kello panna sulle. Rakennan sulle tänne. Ei se niitä halunnut vai? Saa nukkuakin, hieno homma. Jos vaikka huomenna ei enää pae sataisi. Nyt se sade loppu. Onneksi.
nuo tuonne. Me tota hakkaamaan toi kello. Mitä? Mitä? Joo, on se. Aika lähellä tunti menny. Pitäisikö me meidän lopetella? Tää ensimmäinen osa. Mennään hakkaa vähän vielä. Mä tarvin tolla. No mitä mä peitän vedellä, niin tuossa on maata, se voi peittää vaikka maalla. Noin mä haluan laittaa täällä. Ai, tossa olisi aika matalimmalla toi. Olisin ton tasaa koko alueen tosta asti. Nyt mä täytyy löytää täältä. En tarvi niitä enää. No onko ne varastit siellä? Tässä mun hakkaa tästä sitten. No joo. Täytyy mennä kyllä melkein tekemään. Tässä on yksi tämmönen. Tommonen. En saa harrastaa siinä. Mennäänpä nyt tänne. Mä ei saa tänne kipualle kyllä laittaa sen varmaan. Mä katson keskelle. Tuohon. Jos ei jotain haluaa rakentaa, tekee siihen semmoista. Se kuuluu kuki. Klik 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 kl
Ei sulla kuitenkin ole. Jaha, semmoinen se on. Oho, se on nelosia. Koko tää mäki pitää saada ihan tasaksi. Asti saada vähän isompi tää kyläalue tähän. Saa rakentaa jonkun rakennuksen vaikka näille kyläläisille siihen vähän. Se on se laajennus on tähän. Lehmistä en tiedä. Tähän me nyt asetutaan asumaan. Tää on ensimmäinen kylä, mikä tuli vastaan. Sitten tässä on kyllä hyvä, kun tässä on meri, niin me päästään sitten tutkimaan merta tästä. Mitä tää uusi maailma tekee. Siinä toisessa maailmassa ei ole tämmöis merta. Moi, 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 moi. Mennäänkö mennä välillä tähän nukkumaan? Te ette jätte, tekin jätte. Teidän syvä jäädytetään tänne. Tähän jatketaan seuraava kerralla. Laaja meri. On joku tommonen. Näyttäis niinku tuo heinikon sisällä oleva. On siellä joku tommonen vähän. Tuo kaarimainen. Mitä ei näyttäis on. Joo. On kyllä ääretön meri. Mitä se siellä heittelee eteen? Hei hei. Joo, jäädä tänne turvaa. Turvataan itsemme täällä ja jatketaan täällä seuraavalla osassa sitten. Tallennetaan. Tämä oli seikkailu Ekka ykkösosa viinan numero 2961 ja meillä olisi hyvä onni. Saatiin ensimmäisessä osassa heti kättelys lampaat ja kylä. Se on kauhean vuori, eikä jouduttu mikään hirveeseen vuoristoon. Sekin on se mahdollista. Päästiin meren rantaa, josta jotain siinä massikkasarjassa ole. Siellä ollaan metsässä, mutta täällä on meren rannassa. Ainakaan tämmöisen oikein ison meren rantaa ei päästy. Se on tosi hyvä asia, että ollaan meren rannassa ihmettelemässä. Eikä jouduttu noiden kauheiden rotkojen takana sitten. No niin. Poistettu pelistä ja nyt sitten tunti 11 minuuttia. Tämä oli Minecraft seikkailu 1. Julkaisin tän jo uuden puolen päivänä ja sitten kerran kuukaudessa aina tätä sarjaa, sitten massikasarjaa kanssa. No niin, kiitos seurasta ja näkemiin.